Morjes, morjes. Mun nimi on Teemu ja tää kanava on tästä Lonely Urbaniks. Ennen kuin me lähdetään ihmettelemään, mitä mä oon tällä kertaa teille löytänyt katteltavaa, niin ennen sitä pidetään tämmönen pieni virallinen turha lätinäosuus. Eli Lonely Urbaniks kanavan 4. tuotantokausi päättyy tällä videolla. Eli viimeinen video 4. tuotantokaudelle tulee nyt. Ja ensi viikolla sitten tietysti starttaa 5. tuotantokausi, jos ei mitään suurta tapahdu, että maapallo räjähtää tai jotain muuta vastaavaa. Sitä ei koskaan tiedä, mutta tarkoitus on pyöräyttää 5. käyntiin. Ja sitä ei yleensä muista niin kuin kesken kauden kaikkia asioita. Eli lähinnä se kiittäminen unohtuu aina, mutta se ei taas sitä meinaa, että mä olisin kiittämätön. Niin se on vaan sen takia, että mä oon niin homespäättämään muista. Mutta hyvä se on kiittää ennemmin kuin myöhemmin, tai myöhemmin kuin ei koskaan. Niin mä haluan kiittää kaikkia teitä, ketkä ootte tilannut mun kanavan, ootte kattonut mun videoita, sekä erityiskiitos kaikille teille, ketkä ootte ostanut meikäläisen kanavan jäsenyyden. Te ootte hyvin tärkeitä tässä videotuotantohommassa. Te autatte paljon ja teidän ansiosta syntyy muutama video aina vuodessa. Ja sitten vielä lopuksi suuri kiitos kaikille vinkin antajille. Että te ootte yhtä lailla tärkeitä, kaikki ootte tärkeitä meikäläisen kanavan toiminnalle. Niin katsojat, tilaajat, jäsenet kuin vinkin antajat. Niin totta, oikein mä en tiedä mitä mä sanoisin, näytetään peukkua. Kiitos paljon. Mutta eikä sinä sen kummempaa lätinä, että lähdetään ihmettelemään mitä mä oon löytänyt. Tai te varmaan näittekin sen ilmakuvasta, mikäli se onnistuu. Täällä on itse asiassa, nyt on hyvä henkäästä, helpotuksesta toi. Tuo vaihe on ohi. Eli sieltä näyttäisi oleva, mulla on vahva veikko, että tuolla risukon keskellä on jonkinlainen osa autosta, ja jolle mä nyt väärin väitän, niin kyseessä voisi olla Moskovitsi. Se on aina helppo veikata niinku mosseen, kun se on aika yleinen tällaisissa paikoissa mako olemassa. Ja sitten tuoltahan löytyy seinustalta konepelliä. Täällä on vähän riskaapeliä liikkua, kun kaikki paikat on. Ei uskalla mennä tuonne, ettei ole jossain syvällä. Eli tuosta näkyy, siinä on konepelti pystys ja vahva veikkaus, että se on mosse, mutta en osaa sanoa. Kyllähän se joku tunnistaa näin kaukaakin, vaikka mä menisin ihan viereen, mutta mä menen nyt. Tää on aika tuntematon tää pohoja. Eli siinä on konepelli ja Teemu väitäs, että kyseessä on mosse. Siitä löytyy johonkin pirssiin ovi ja tää ensimmäinen taitaa olla tai 60-lukulaasta 70-lukulaa se ovi ja tuossa alla olevat saattaa olla vähän vanhempia. Että nuo vanhemmat ovet, mitä ilmeisemmin kuuluu sitten tuohon mun väittämään mosse. Mutta oi samperi, vieläkin kauhea yskä tuo koronan jäljiltä, en tiedä tuloko loppumaan ikinä. Mutta Teemulla on semmonen vahva veikkaus, että kyseessä on mylly. Jauhomylly ja tiedä mitä muuta täältä löytyy, mutta jauhamista täällä on varmasti harrastettu. Oli sen verran komien näköinen koski tuossa tänne käppäillessä. Tuolla oli tommonen vähän erikoisempi juttu, tuo tiilikasa. Ja siinä oli pesät, se näytti siltä, että siinä on joku uuni. Ja sitä me voidaan ihmetellä sitten tässä myöhemmin. Tuolla näkyy tota kivijalkaa, niin sitä en tiedä, onko se tehty jälkikäteen vai onko se alun perin tehty tämmöiselle valetulle kivijalalle. Vai onko sitä sitten korjattu tätä jossain vaiheessa.
että olla hyvin varovainen, ettei käy huonosti. Se, että mitä vuosilukua tällainen mylly on, niin siitä mulla ei ole harmaita hajuja. Ja tuo näyttää vähän semmoiselta korjaukselta, että sementtiä ei ollut aivan perkuleasti saatavilla. On paljon tuota luonnonkiviä seassa. Ja sitäkään ei tiedä, onko tämmönen, olisiko tämä mylly voitu siirtää jostain tähän. Kun se on merkattuna noihin hirsiin nuo merkattuja hirsiä. En tiedä. Mä en tiedä, uskaltaako täällä. Siinä on joku laite, josta mulla ei ole mitään hajua, että mikä voisi olla kyse. Jaa, apua! Siinä on kyllä komia pudotuskoske. Ja pirun komiat ikkunat ollut, mutta no yllättäen ne on särjet. Että kun se on tuolla alhaallakin ollut samanlaista. Mutta siinä on. Kertokaa mikä laite. Äkkiä voisi sanoa, että tuolla, no, tuolla on pesä, mutta jotain siinä on poltettu, mutta tuosta tullut sitten tervaa. Olisiko se ollut sellainen pieni kattila, jossa olisi tervaa väsätty? En tiedä. Nyt alkaa tämä kikkailuosuus. Oli se. Kappas. Tossa onkin niinku. Nyt mennään hetken aikaa ennen kuin mä tästä niinku. Selviä. Hyi kauhean. Nyt ollaan Los Myllys ja tuossa näyttäisi oleva sähkötysvehe. Metikin hiljaksi, se oli tommonen yllätysjuttu. Eli ja tää on vähän niinku, tää on vaikea paikka suoraan. Mun täytyy tässä vähän kävellä näin. Mitä ihmettä nuokin on? Niin olisiko näillä myllynkiviä nostettu? Voisiko olla sellaiseen tarkoitukseen? Vähän kärsinyt. Mutta on sitä oikeasti niinku tässä 4 vuoden aikana tullut käytyä niin monella siis paikoissa ihmettelemään. Ja tässä ilman tätä harrastusta, niin
ei varmaan se täälläkään tullut ikinä käyty. Ihmettelemään. Tuolla on jotenkin tommosia muistilappuja vai mitähän ne lienee. No vähän niinku hankala tilanne täällä. Siellä näyttäisi oleva. En tiedä onko tuo sitten se turbiini, joka on pyörittänyt tätä laitosta. Täytyy olla. On jotenkin ihmeellisen näköinen. Eiköhän se joku tiedä. Berliin. En tiedä näkyykö siitä. Kai sitä jotakin näkyy. Sieltä löytyy itse. On siitäkin muutamaa taloa varmaan sähköt saa aikoinaan. Kyllä. Mikähän tuos lienee on. Vähän meinannut kärvähtääkin. Täältä löytyi sitten mylly. Aina nähdä, että miten täällä uskaltaa liikkua. Ja tipahtaako täällä? Tipahtaako täältä jostain? Siinä löytyy paloletkuja. Hienosti noi pinnas vedetty noi piuha. Ja sahakin löytyy, että olisikohan se saha ollut, raamisaha ollut tuossa alus, mihin nämä poikkelehdin. Se oli vähän seulosta paikka. Mutta ainakin näitä sahanteria tuntuu olevan. Raamisaha. No vähän semmonen. Oikein tiedä, mitä mä täällä näyttäisin. Pitää yrittää näyttää vähän kaikkia. Oli tuo silti kangaspäällystästä johtuva tuo, joka tuos menee. Mutta siinä on jonkun kärryt. Kärryt yns muuta. Ai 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 ai. Alkaa vesikin virrata. Seitsemän kaksi. 37 sivun raportti suomalaista pienviljelijästä, eli kuinka
72 vuonna ollut Robleemis, joo. Äkkiseltään voi sanoa, että tämä mylly ei lähde välttämättä pyörimään. Monenlaista ratasta ja tuolla on se, josta se on saanut voimansa nämä kaikki vekottimet. Tietysti kaiken maailman hihinolla sun muilla. Pyöritetty. Hyi kauhean. Kamalan näköinen, kun tuohon astuu. Lattia vähän notkaa. Muutama harava. Harava sekä niihin varsin. Okay. Harava tehdas. Ai. Joo. Teemo on hiljaa. Parempi kuin katso selitä paljon, niin ei tuu virheitä. Mut siinä täytyy olla se vekotin, mistä on tullut päävirrat. Ja tuolla näkyy turbiini, joka on pyörinyt tuolla pohjalla. Niitä taitaa olla oikein kaksin kappale. Kaksin kappale. Tässä on vaan semmoinen, kun ei pääse oikein näyttämään, kuinka julmettuja nämä puut on, vaikka te kyllä varmaan näette ne itsekin, kun ne aina välillä vilahtaa. Nämä runkopuut. Nämä on aivan käsittämättömän kokoisia. Mennään se täältä. Niin hankalaa. Siinä on. No, äläpäs käy. Tuolla on teroitettu sahan teri. Monenlaista laikka. Komia ikkuna. Se on vähän olevan niin kuin panostettu tähän mylly ulkonäköön enemmän kuin yleensä. Siellä on höyläpenkki ja siinä on tasan tarkkaan se 1 000 000 osa. Tuosta yrittäisi, meikäläinen ei kovin montaa sellaista osaa tuosta löytäisi, joka tunnistaa. Mutta se on varmaan tähän myllyyn liittyviä, vahva veikkaus. Vahva veikkaus. Mutta komiat on hirret. Komiat ja kuule, on sitten tasaisesti nakuteltu. Onkohan joku tehnyt ikinä tämmöstä myllystä itsellensä tupaa? Saiskohan tällaisesta tehtyä itsellensä talo? Kyllä kätevä timpuri. Tää kiivetä nuo nyt ylähän, vaikkei saisi. Katsotaan nyt kuinka käy. Kuinka mun käy. Ei ainakaan vielä notkaan. Oli nyt aika vahvat, mutta se on aika nopea lähtö, kun ne tuosta kiikkaa sillä yllättäen. Mitä sanovat?
Siinä on vähän tuoreempaa alumiinitikkaa. Monenlaista hihinaa ja muuta tilipehööriä. Mikähän tämän tarkoitus? Tässä on ollut tässä on ollut jotakin, mutta mitä tässä alueella on? Tarkoitushan tällä on. Siellä on tommonen, jossa lukee patenttia 5481. Tuskinpa tuokaan mikään entisaikojen paljukko. Vaikka sellaisena se voisi nykypäivänä mennä. Ennen vanhaa ei. Se joku potta vai kypärä. Pärekatto on ollut jossain vaiheessa sitten tosiaan tehty viimeisen päälle pellikatto, eli laitettu alle aluskatteet ja kaikki. Se pelastaa tämän rakennuksen sadaksi vuodeksi eteenpäin. Jos ei sitten käy niin, että tuo joku perustuksesta murtuu ja joki vie mukanaansa puolet. Sekin on mahdollista. Siellä on se meikäläisen palju. Niitä on kaksi kipaletta tuossa ainakin. Siellä on vähän tuommoista rautaroipetta tuolla paljun sisällä. Että varsinkin jos se pyörii, niin se on aika ilkiä ollut. Siellä on myllyn kives ja jos on tänne käsipelissä nostettu, niin aikamoinen pattismurfi on ollut. Ja miksei ennen vanhaa on pitänyt olla hauikset kunnossa, kun on tällaisessa paikassa ollut töissä. Tällaisessa paikassa ne on ainakin kehittynyt, se on niinku selvä asia. Kaappia ja tässä on joku variaattori yläpää. Joo, se on täytynyt olla fysiikka kunnossa, kun on ollut mylläri hommas. Vai onko sitten myllärillä ollut se apulainen, joka on tehnyt kaiken? Ja mylläri vaan hengan. Mylläri ainut tehtävä on ollut säätää kive kunnolla. Ja nyt kun täällä ei mitään vuosilukuja näy, niin jos jotain pitää veikata, niin se on se 1900-luvun puolen. Että olisiko tää jauhomyllyosa saattaisi olla, tämä on se ensimmäinen, joka tässä on ollut, ja sitten myöhemmin tullut tommonen lisäosa, jossa on sitten löytynyt tuo sähkömylly. Täällä on siis jauhettu niin monella. Täällä on jauhettu viljaa, täällä on jauhettu sähköä, ja musta jotenkin tuntuu, että täällä on välillä jauhettu paskaakin. Semmoinen veikkaus mulla. Mutta mennään takaisinpäin.
niin että heilahtaa nämä portaat alahan varma. Tuossa oli se mekotin, mitä mä epäilin tervan tekoon, niin tervasankoja tuolla ainakin oli. Sitä nyt yrittää vähän näyttää täältä näitä systeemiä, kun sitä kumminkin jää jotakin näyttämään, että siinä on joku haavi. Isompi haavi, siellä on lapottu joesta lohia. Yrittää näyttää kaikki. Siinä on palosanko. Palosanko. Jupiteri. Vuodelta miekka ja kirves. Tikkurilan maalia siellä ja vaikea tästä myllystä niinku meikäläisen on enempää selittää kuin mä vaan yritän nyt näyttää. Mielenkiintoinen paikka. Nää on aina mielenkiintoisia. Se on Kaira Mäkeläinen. On saanut olla vähän paksumpaa jää ennen aikaa se. Kairalla oli tosiaan 20 metriä mittaa melkein. Siinä on kyntöaura. Se olisi mielenkiintoista, kun miettii, että eiköhän sitä ennen vanhaa noilla vehkeillä samoja peltoja kynnetty, mitä nykypäivänäkin osittain. Semmoisia julmettuja peltoaukkoja, mitä tuolla näkyy. Mutta tuskin siinä on menty yhdellä tällaisella. Kyllä siinä on täytynyt olla useampi vehejäs. Myllerin tupa täältä puuttuu, mutta on vähän sellaisia kalusteita, että onhan tässä voinut sellainen pieni mökki ollakin johonakin. Ja tuolta on varmaan jotain osaa otettu pois. On se kovettu lait. Kovettu laite, herra jestas. Kuinka monesta? Ei kovin monesta, kyllä kieltämättä olisi varmaan näihin myllylle töihin tänä päivänä. Vaikka ei sitä tiedä, että siinä vaiheessa kun on pakko, niin kyllähän silloin tekee. No, täällä on tosiaan tuommoinen harava tehdas. Niitä oli täällä vaikka kuinka paljon näitä lehtiharavia. Siellä on myllynkin. Se on tämmönen betoniversio. Eli ei ole luonnonkivestä naputeltu. Ei ole luonnonkivimylly. Selvä. Noin, siinä nyt ainakin tuli.
osa näytettyä. Mä olin näkevinä jossain vuosiluun. Ai jai, siinä oli semmonen upottava kohta. Missä mä sen näin? Tuo! Olisiko 1932 vai 33? Että jos on se 32kin, niin pianhan tällä paikalla rupeaa olemaan se 100 vuotta ikää. 100 vuotta tosiaan. Myllätty. Katkaisia ei saa kierrellä. Ei ole sanonut räplätä. Räplääminen kielletty. Jaa. No, voipa sitä kun miettii, että jos toi, toi vuodelta 32 merkattuna, niin eiköhän nämäkin koneet ole aika lailla samaa ikäluokkaa. Mikä se oli? Onko tuollakin? Yleinen sähkö on. Yleinen sähkö. Onkohan tuolla sitten ollut joku? Itse asiassa joku huone tässä alapuolella. Ompi saattanut olla. No. Ulostaudutaan täältä. Ei parane kyllä hypät. Mitenköhän päin mä pääsen täältä puuhun? Siinä on tuo ihme sammio, jonka käytöstä mulla ei ole mitään haittaa. Mä sen veikkasin, että kyseessä on toi tervanpolttoastia. Mistähän mä pääsen pois täältä? Mistä mä tulin tänne? Voi että. No tässä on ollut joku viritelmä, olisiko tässä ollut se saha? Sahapaikka. Täältä mä tulin. Siinä näkyy tää uunisysteemi. Miksi? Vai onko täällä poltettu tiiliäkin sitten vielä lisäksi? Semmonen. Ja tuollahan oli tuolla kauempana. Tuolla näkyy joku tommonen pikkunen mökki, että olisikohan se sitten se myllärin tupa.
Mutta mä en lähde sinne kyllä nyt rämpimään. Tässä näyttäisi olevan no useampikin tommonen pieni koppero. Mutta tässä on aika paljon urheilua, että pääsee yleensä pois täältä, ettei läkähdy. Koska koronan jälki tauti vie. Mut ei kai sinä se kummempia lätinöitä. Kiitos kaikille, ketkä on ollut mukana kaudella 4 ja nähdään 5 kaudella. Ensi viikolla. Moro! Tosin mä jää tänne. Jumi.